Hei Kari Ketonen. Hei. Mitä kuuluu? Hyvä. Mä tulin esittää sulle 65 kysymystä. Shoot. Ootko valmis? Mä oon aina valmis tähän. Napapiirin sankarit -elokuvassa. Sä näyttelet pikkumikkoa, joka haikailee Inarin perään. Oikein. Minkä neuvon sä antaisit hänelle? Lopeta. No minkä neuvon pikkumikko antaisi sulle? Ryhdistäydy. Mikä on parasta omassa työssäsi näyttelijänä? Vaihtelu. Entä pahinta? Rutiini. Mikä on sun lempisana? Vapaus. Mistä sanasta et tykkää? Arki. Mikä sytyttää sut? Sytkäri. Entä mikä lamaannuttaa? Barbituraatit. Mikä on sun lempikirosana? Fittu. Kahvitee tai jotain ihan muuta? Kahvi. No jos sä saisit valita kenen tahansa merkkihenkilön, niin kenen kanssa sä joisit kahvia? Jeesuksen. Mitä ääntä rakastat? Naurua. Mitä ääntä vihaat? Semmosta naapurista kantautuvaa yöllistä älämölöä. Pakkanen vai helle? Helle. Pystyykö ihminen ihan mihin vaan se haluaa? Ei. Mitä haluat? Seuraavan kysymyksen. No, jos sä olisit räppäri, niin mikä sun räppärinimi olisi? Systeemin uhri T. Mitä ystävyys merkitsee? Paljon tukea. No jos sä et tekisi työksesi sitä, mitä sä nyt et tee, niin mikä sä joku muu ammatti voisi olla? Varmaan myisin kodinkoneita jossain. No mitä sä et voisi kuvitellakaan tekevässä työksessä? Myyväni niitä kodinkoneita. Kuka on sun lempisankaritar? Sankaritar? Kissanainen. Entäs sankari? No varmaan sit Batman, kun niillä annetaan sutinaa. Millä menneellä aikakaudella sä haluaisit elää? 70-luvulla. No mitä sä tekisit ensimmäisenä sillä aikakaudella? Hiekkakakkuja, niin kuin viimeksikin. Kun sä oot setissä, niin mitä sulla pitää aina olla ehdottomasti siellä mukana? Ehkä käsikirjoitus jossain muodossa. Missä synnyit? Espoossa. Missä sä haluaisit asua? Jossain Kaliforniassa. Minne sä haluaisit matkustaa? Vaikka katsomaan jotain keskiaikaisia linnoja, mä en ole semmoista nähnyt ikinä. No kun sä matkustat, niin mitä sulla on aina mukana? Hammasharja. Mikä oli sun ensimmäinen työpaikka? Se oli ruokakaupassa. Mä vein roskia puristimeen ja tein erilaisia juoksupojan hommia. No mitä sä opit siellä? Kai mä opin sen, että kun tekee työnsä, niin saa olla rauhassa. Mikä on sun oudoin tapa? En mä nyt semmoista rupeisi tässä kertomaan, vaikka jotain mieleen tulisikin. Jonkun verran täytyy varjella omaa mainetta. Mikä on sun motto? Motto? Mikä eläin kuvastaa sinua? Lohi. Missä ihminen on pahimmillaan? Sodassa. Muistatko ensisuudelman? Muistan. Järjestys vai sekamelska? Järjestys. Mitä piirrettä arvostat miehessä? Älyä. Naisessa? Älyä. Puku vai verkkarit? Verkkarit. Live-lähetys vai nauhoitus? Ihan sama. Lempinäytelmä? Beckettiä. Minkä kirjan luit viimeksi? Mä oon kesken semmoista kirjaa, jonka nimi on He eivät tiedä, mitä he tekevät. Se vaikuttaa erittäin hyvältä. Onko sä kuunnellut musiikkia tänään? En. Mikä elokuva on tehnyt sinun suuren vaikutuksen? Moonrise Kingdom.
Ketkä ovat vaikuttaneet sun ammatinvalintaan? Ei ketkään, mä keksin sen ihan itse. Milloin sä tiesit, että susta tuli näyttelijä? Silloin, kun mä pääsin teatterikouluun. Kenen kanssa sä haluaisit työskennellä tulevaisuudessa? Tuon Santun kanssa mä voisin. Meillä on ollut hauskaa tänään täällä. Missä elokuvassa olisit halunnut näytellä? Olisin halunnut näytellä Kellopeli Appelsiinissa. No ketä sä haluaisit näytellä? Ei silloin väliä. Mistä sä unelmoit? Tasapainosta ja rauhasta. No onko unelmat saavutettavissa? Tulevaisuus näyttää. Milloin nauruit viimeksi kyyneleet silmissä? Äsken oli aika lähellä tuossa Santun kanssa. Mikä on vapauttavaa? Nauraminen. Missä asiassa olet luonnonlahjakkuus? Varmaan jossain hölöttämisessä. Mitä kaipaat? Viime kesää mä oon välillä kaivannut. Mitä teit tänään aamulla ihan ensimmäisenä? Avasin ikkunan ehkä. Päikkärit vai pitkät työunet? Pitkät työunet. Yksi asia, mitä ilman et pysty elämään? Koti. Vaellus vai suojalkapallo? Ehkä vaellus. Montako muuttujaa? Pari. No miltä tuntuu just nyt? Staattiselta. No jos taivas olisi olemassa, niin mitä sä haluaisit, että Jumala sanoo siellä portilla sulle? Varmaan, että ei se mitään. Kiitos, Kari. Kiitos.